Moikka! Tämä on podcast nimeltä Raamattua lapsille. Mun nimi on Hanna ja tässä lasten podcastissa me tutustutaan Raamatun kertomuksiin lapsille sopivalla tavalla. Huippua, kun oot täällä! Viime jaksossa me kuultiin kertomus Jeesuksesta ja sapatista. Tänään meillä on tarkoitus tutustua Jeesuksen perheeseen, opetuslapsiin ja seuraajiin, mutta sitä ennen laitetaan kädet ristiin ja rukoillaan vähän. Jeesus, siunaa meitä ja meidän perheitä. Siunaa seurakuntaa ja kaikkia ihmisiä siellä. Oi Jeesus meidän kanssa tämän podcastin kautta ja opeta meitä rakastaa ihmisiä, kuten he olis meidän omaa perhettä. Auta meitä seuraamaan sua, Jeesus, ja omistamaan itsemme ja kaikki aikaansaannoksemme sulle. Jeesuksen nimessä. Aamen. Kerran Jeesus lähti vuorelle rukoilemaan. Hän vietti siellä koko yön rukoillen Jumalaa. Päivän tultua Jeesus kutsui opetuslapset luokseen. Hän valitsi heistä 12, jotka hän lähettäisi saarnaamaan, ajamaan ulos pahoja henkiä ja parantamaan kaikenlaisia sairauksia ja vaivoja. Nämä 12 opetuslasta olivat Simon Pietari sekä hänen veljensä Andreas, Jaakob ja Johannes, Sepedeuksen pojat, Filippos, Bartolomeus, Tuomas, Matteus, Jaakob Alfeuksen poika, Taddeus, Simon, jota kutsuttiin kiivailijaksi, ja Juudas Iskariot, joka kavalsi Jeesuksen. Jeesusta seurasi opetuslasten lisäksi myös muutamat naiset, jotka Jeesus oli parantanut. Heitä olivat Magdalan Maria, Johanna, Susanna sekä useita muita naisia, jotka palvelivat heitä varoillaan. Erään kerran myös Jeesuksen äiti ja veljet saapuivat paikalle. He tulivat tapaamaan Jeesusta, mutta eivät väentungoksen takia päässeet hänen luokseen. Jeesuksen ympärillä istui paljon ihmisiä ja he sanoivat hänelle, "Sinun äitisi ja veljesi seisovat ulkona ja tahtovat nähdä sinut." Jeesus vastasi heille, "Keitä ovat minun veljeni ja äitini? Minun äitini ja veljeni ja sisareni ovat nämä, jotka kuulevat Jumalan sanan ja tekevät sen mukaan." Seuraavassa Raamattua lapsille -podcastissa me kuullaan lisää Jeesuksen tärkeitä opetuksia. Kiitos, kun olit tänään mukana. Olisi kiva kuulla, millaisia ajatuksia tämän päivän kertomus sussa herätti. Voit jättää mulle terveiset tuonne kommenttikenttään. Voit myös piirtää tai maalata kuvan tämän päivän Raamatun kertomuksesta. Lähetä kuva mulle osoitteeseen raamattualapsillepodcast@gmail.com tai merkitse kuva Instagramissa hashtagillä raamattualapsille. Julkaisen piirustuksia ja maalauksia Raamattua lapsille -podcastin Instagram-tilillä. Kuullaan taas! Siunauksin, Hanna!